No joo, yläkoulussa se tietokoneiden käyttäminen on joskus vähän haastavaa. Et siinä on just se, että oppilaat ei välttämättä ihan pysy niillä sivuilla, missä olisi tarkoitus olla. Ja mehän ei olla koskaan siirrytty mitenkään sähköisiin kirjoihin vaikka tuolla yläkoulussa, vaan me ollaan oltu, varmaan joissain yläkouluissa Espoossa on ollut sähköisiä kirjoja, mutta pääsääntöisesti on ymmärtänyt, että paperikirjoissa on pysytty ja niin mekin ollaan. Mutta kuitenkin tärkeätähän se on, että niitä opitaan käyttämään. Että kyllä mä suhtaudun siihen positiivisesti kuitenkin peruskoulun kohdalla, niin katson, että ne paperikirjat on ihan ehdoton välttämättömyys, että se ei se oppilaan niin kuin oma roti eikä keskittymiskyky ole vielä sillä tasolla, että se pystyisi sitä sähköistä ympäristöä sillä tavalla niin kuin käyttämään jatkuvasti niin, että se oikeasti tekisi sitä, mitä tarvii. Että kyllä katson, että se on uhka ja mahdollisuus, mutta sitä täytyy oppia tietenkin käyttämään. Ja mitä tekoälyyn tulee, niin se ei meillä nyt ainakaan sillä tavalla ole hankaloittanut tai uusiksi laittanut mitään, että ollaan ennemminkin yhdessä opeteltu sitä niin kuin käyttämään, mutta sitten myöskin rajattu sitten, että miten tehtäviä saa tehdä. Ja tietenkään mitään kotiesseitä ei voi enää kirjoituttaa ollenkaan, koska tekoäly tekee ne hetkessä, että kaikki on valvottuna. Joo.